Mulla on hirveä semmonen OCD, että onks nää oikee päivä vai ei. Näyttää siltä, että meidän livessä ei ole katsojaa. Vai onko siellä joku? Tämä on ehkä ensimmäinen kerta, kun näin käy. No, mä oon vielä muutama minuutteli sitten päivitty ja sitten muutama pari. Tämä on kaikki sakojoukon tuoksi. Toivottavasti. Voimme ajatella nyt näin, mutta pitemmittä puheitta nyt kuitenkin sanon, että tervetuloa Jyväskylän taidemuseon avoinpajan liveen. Toivottavasti teitä sinne jossain vaiheessa joku tulee. Jos ei tule, niin sitten te näette kyllä tämän tallenteena. Tänään pahoittelen, että en ole muistanut päivittää sinne tapahtumasivulle, että mitä tehdään. Mutta siis tänään on lasten oikeuksien päivä. Ja meillä sitten täällä Jyväskylän taidemuseossa on tuolla näyttelyssä. Tytöt on tehnyt semmoisia ihania rastitehtäviä, joita saa sinne niin lapset kuin aikuisetkin tulla tekemään. Ja sitten tässä avoimessa pajassa sitten myöskin tätä teemaa hieman sivutaan. Ja mä olen aikaisemminkin tämän kyseisen tekniikan, mitä nyt teille kohta näytän, niin olen näyttänyt sen yhdessä aikaisemmassa avoinpajaliveessä, mutta kun varmasti katsojia on uusiakin, ainakin toivottavasti, niin sitten se on hyvä niin tehdä uudestaankin näyttää se jutska. Elikkä tämä on semmoinen tekniikka, mitä on suhteellisen helppo tehdä kotona lasten kanssa. Ja tämän tekniikan nimi on monotypia. Se on grafiikan tekniikka. Ja sana mono tässä viittaa yhtä. Elikkä aina jokaista vedosta tulee periaatteessa se yksi kappale vain. Et jokainen vedos tulee olemaan uniikki. Ja monotypiaa kotona on helppo tehdä niin, että sulla on tässä alla jonkunnäköinen sileelaatta. Mä en tuolta löytänyt. Yleensä mä oon itse käyttänyt pleksiä, semmoista muovilaattaa ohutta, mutta tässä mulla on alumiinia. Ja sit siihen käy esimerkiksi lasi tai CD-levy tai mikä tahansa semmonen tasainen muovinen tai semmoinen liukas kiiltävä pinta. Ja siihen sitten aletaan vesiohenteisillä väreillä maalailemaan siihen laatalle. Ja tässä on kaksi asiaa, mitkä on hyvä huomioida. Eli sitten kun tähän on maalattu ja sitten se painetaan paperiin, niin siitä tulee peilikuva. Se pitää grafiikassa aina muistaa. Ja sitten tämä monotypia-tekniikka on semmoinen, että jos haluaisit tehdä jotain hirveän yksityiskohtaista, niin tässä se ei onnistu. Tämä on aika semmoinen
hyvä harjoitus semmoisillekin ihmisille, jotka tykkäisi aina tehdä semmoista hirveä yksityiskohtaista, niin vähän päästään irti siitä, että hullutella ihan rauhassa. Ja mä yritin valita nyt tosiaan tälle päivälle, kun on tää lapsien oikeuksien päivä ja on koko viikko on tämmönen lapsien oikeuksien viikko, niin, kun lapsien oikeuksien muun muassa kuuluu, että lapsilla on oikeus luovuuteen ja leikkiin, niin mä halusin ottaa semmosia tekniikoita nyt tähän mukaan, että ne ois tehtävissä tosiaan lasten kanssa. Hyvin moni aikaisempikin tekniikka on kyllä, mutta että sitten myös niin kun haluaisin, että meistä jokainen nyt yrittäisi heittäytyä uudestaan lapseksi ja lapsen mieliseksi ja yrittää tutkiskella sitä omaa luovuuttaan ja sitä taiteen tekemistä, että uskaltaa heittäytyä, ei pelkästään epäonnistumista niin paljon, mitä aikuiset hirveän usein jotenkin tuntuu, että se on hirmuinen lukko lähteä tekemään varsinkin uusia juttuja, että kun se epäonnistumisen pelko on niin suuri. Mutta elikkä tämä monotypiatekniikka, tätäkin voi tehdä useammalla eri tavalla. Mä näytän nyt tästä pari. Elikkä tosiaan tähän laatalle maalataan ja tosiaan ei kannata tehdä mitään hirveän yksityiskohtaista. Tässäkin lähdetään ihan ensin leikkimään vaan väreillä, niin sanotusti. Ja tää on semmonen tekniikka, että tää pitää tehdä suhteellisen nopeasti. Muuten, koska jos se väri ehtii kuivua tähän, niin sittenhän se ei ollenkaan painaudu tuohon. Ja tää on semmoista oikeastaan jatkuvaa opettelua, että välillä pitää niinku malttaa tehdä useita vedoksia, että pääsee vähän niinku jyvälle, että miten tässä niinku toimii, miten paljon uskaltaa mihinkin kohtaan vaikka laittaa vettä tai muuta. Et se on sellainen. Mut mä oon kyllä tykästynyt tähän. Aluksi muakin ärsytti nimenomaan se, että kun eihän minä tällä saa niin tarkkaa kuin minä haluaisin. Mutta sit mä tosiaan hoksasin, että no eihän siitä tarvii tullakaan. Ja tällä saa esimerkiksi ihania taustoja kortteihin ja näin poispäin tehtyä. Elikkä tästä mä aloitan ihan vaan tekemällä tän laatan, laitan tänne vaan värejä näin. Mä nyt jonkun verran käytän tässä vettä ja mulla on aika karkea sivellin tässä. Heippa Paula! Kiitos terveisistä, terveisiä Jyväskylästä. Meillä sataa myös lunta. Vähän jännitti kyllä ajaa töihin, kun oli vähän tosiaan nyt tommonen hazardi. Hasardikeli oli aika liukasta, että olkaa varovaisia. Ja ihana Paula, kun oot taas siellä. Ja ihana, kun kaikki muutkin teitä tuli nyt sinne mukavasti. No niin, eli nyt mä tein ihan vaan tällaisen taustan tähän. Ja tän voi nyt suoraan painaa paperille, mutta mä näytän nyt samalla. Enpäs näytäkään, koska mä haluan nähdä, miltä tää näyttää. Meillä on tässä aikaa hyvin. Eli mulla on tässä ihan siis perus piirustuspaperi, ei tarvii olla maalauspaperia, mutta niin ei mitään kopiopaperiakaan, että kuitenkin pikkusen paksumpaa. Eli sitten tää vaan laitetaan tähän laatan päälle tää paperi näin. Ja joko kämmenellä tai sitten siveltimellä sitä painaa siihen. Ja totta kai mitä kovemmin sä painat ja jos sulla on paljon sitä maalia, niin sehän leviää. Mutta nyt on tää ihana hetki, kun saat yllättyä, koska sä et koskaan tiedä tässä tekniikassa, mitä täältä tulee. Ja tästä tuli just sellainen ihana. Mä niin rakastan tätä kuvioa, mitä tällä saa aikaiseksi. Se on, kun se on se tietty määrä vettä ja tietty määrä maalia, niin se näyttää ihan kuin se olisi meren alaan. Haluatko tulla kattoo? Niin tämmösiä taustoja mä usein teen ja sit mulla on esimerkiksi semmonen metsähenkisarja, mä teen sit semmosia pikkusia henkiolentoja sinne. Elikkä tää on nyt tämmönen. Ja heippa Tuija, ihana, että olet taas mukana. Ja sit nää laitetaan vaan kuivamaan.
pöydälle jonnekin tasolle, missä on hyvä. Ja sitten tämän laatan voi puhdistaa tässä välissä, tai jos käytät samoja sävyjä, niin voit ihan hyvin jatkaa tähän päälle. Se ei haittaa mitään. Joo, taitaa tulla nyt kyllä tänään niin Heliltä useampikin monotypia täällä avoimessa pajassa. Tää tehdään lisää noita taustoja. Mulla meni yksi metsähenkisarjasta kaupaksi, nimittäin nyt kuluneella viikolla kävin sen postittaan. Niin sitten on aina ihana nähdä, kun niitä töitä tulee sit asiakkaiden seinille. Tää vielä vähän tänne tätä kultasta näin. Tehdään tuohon vaikka tommonen. Terve! Ja sitten yksi juttu, mitä sä voit tehdä nyt tässä vaiheessa. Voi ottaa esimerkiksi pumpulipuikon ja sit lähteä tänne tekee kuvioita. Nyt mulla on aika vetistä tää maali tässä, että katsotaan miten tää onnistuu. Mutta että sä voit sieltä sit ottaa pois sitä maalia esimerkiksi just pumpulipuikolla tai sitten jollakin tikulla. Mulla tuli nyt kyllä aika vetinen tästä. Pitäisiköhän mun laittaa tähän vähän paksummalta tätä maalia. Mä päästä ajan tehdä nyt näin. Näin kuitenkin. Ja sitten uudestaan. No, sitten tässä sama homma painetaan tuohon. Tuossa vähän sotkua, sitä pyyhkäsen, ettei se painu siihen paperiin. Katsotaan, tuleeks nää haarukan jäljet täältä, kun sen verran märkä edelleen. Nyt jos teillä on mahdollista, niin esimerkiksi joulukortteja. Huomaatteko, ei mennyt ihan niin kuin Strömsössä. Mulla oli siinä ihan liian märkä alusta, mutta sieltä tuli taas noita ihania koralijuttuja. Eli tää on just nimenomaan semmonen, että saa aina vähän yllättyä, että vaikka jotain hakee, niin ei välttämättä tulekaan sitä, mitä haluaa. Eli tästä opimme sen, että maali ei saa olla kovin vetistä tuohon hommaan, jos haluaa tehdä noita kuvioita siihen.
opettajakin aina oppii joka kerta siis. Tässähän siis voi käyttää myös esimerkiksi palettiveistä. Siellä vaikka ottaa kahta maalia kerrallaan, katsoa mitä siitä tulee sitten. Näin tuossa nyt jotenkin perhosen, niin mä teen siitä nyt perhosen. Ja sitten taas katsotaan mitä sieltä tulee. Moikka! Tää onkin ihana, kun meillä on lapsen oikeuksien päivä, niin meillä näkyy olevan paljon lapsiasiakkaita täällä pajassa tänään. Hänestä tuli hyvin abstrakti perhonen. Mutta oikein kiva mielestäni. Hyödynnän tästä tämän värin, mikä mulla jäi tähän laatalle. Siitä tuli siellä. Taas tuli niitä ihania kuvioita. Tää on niinku selkeästi mun juttu tässä. Ja sit se voi katsoa itse, että kummin päin se haluaa. Tossakin. En tiedä minkä näköinen se on, kun kuivuu, mutta jotenkin tohonkin voisi esimerkiksi tehdä jonkun puun.
tuohon, missä on sitä tummaa. Ja moikka Satulle vaan kans sinne. Kiva, kun olet meidän mukana. Siinä oli pikamuistutus tähän maalautibiotekniikkaan. Pistäkää ihmeessä kysymyksiä, jos jokin jäänyt askarruttamaan siinä. Sitten näihin lapsen oikeuksiin kuuluu myös se, että jokaisella lapsella on oikeus omaan nimeen. Ja yleensähän kun me tavataan uusi ihminen, niin me nimenomaan sanotaan omaa nimiä. Ja se on vanhemmillekin yleensä aina semmoinen oma prosessinsa, kun mietitään, että no, minkäs niminen meidän lapsesta tulee. Ja tosiaan, kun myös näihin sanoin lapsen oikeuksiin kuuluu, että lapsella on oikeus leikkiin ja luovuuteen, niin nyt yritetäänkin tehdä sitten yhdessä sellainen nimikyltti, että kun meillä jokaisella on oma nimi, niin sen nimikyltin voi sitten laittaa esimerkiksi vaikka huoneen oveen tai omaan huoneeseen tai kaappiin tai mihin tahansa. Ja tehdään se kyltti sitten silleen, että jokainen kirjain vähän niin kuin edustaisi semmoista vaikka omaa mielenkiintoa tai omaa harrastusta. Että se voisi jotenkin kuvata sitä. Satu, toi laatta, mitä mä käytin, niin se oli alumiinilaatta. Monotypiaan voi käyttää periaatteessa mitä tahansa semmoista niin kuin, kiiltävää sileätä laattaa. Itse yleensä käytän pleksimuovia, mutta niin käy just niin kuin varmaankin esimerkiksi semmoinen kellilaatta voisi käydä, jos mä nyt hoksaan, että mistä sä puhut, minkälaisesta jutusta. Ja sit voi käyttää ihan esimerkiksi lasia, että jos teillä on joku kehys, niin siitä voi irrottaa sen lasin ja maalata sit silleen ja painaa. Mutta joo, esimerkiksi minun nimi kun on Heli, niin jokainen kirjain sitten jotenkin tässä nyt luovuutta käyttää, niin voisin miettiä, että näitä mun omia harrastuksia ynnä muita mielenkiinnon kohteita, että miten mä saisin ne sitten puettua niin kuin kirjaimiksi, että mä saisin tehtyä sellaisen omanlaisen nimikyltin. Nyt olen hakemassa tuolta pari kynää. Pitäisi tehdä jotain nyt tiettyä, mutta saa ihan vinkkiä, jos mitä mä teen tuossa videolle. Jyväskylän taidemuseon sivuille tää on live-lähetys. No nyt ette voitte katsoa sen tallenteena sitten myöhemmin. Sieltä löytyy kaikki muutkin tämmöiset opetusjutut, mitä mä oon tehnyt aikaisemmin. No niin. No minähän itse esimerkiksi, no minä harrastan taidetta. Kyllähän se aika lailla melkein jo alkaa ammatti olla myöskin. Ja mä rakastan korppeja ja varislintuja. Mä rakastan muumeja. Mä rakastan luontoa, metsää, Lappia. Eli tämmöisistä sit ruveta miettimään, että minkäslaista me voitaisiin tähän saada aikaiseksi. Ihan nopeasti vaan hahmottelen sen, että minkä kokoinen siitä tulee, niin sitten mä pystyn ruveta vähän rakentamaan niitä kirjaimia tänne paremmin. Ja tämän saa tehdä sitten ihan haluamallaan tekniikalla, ei ole mitään
mitään tota semmoista niinku tiettyä. Sen mä ainakin tiettästä iistä mä nyt ajattelin esimerkiksi niin tehdä siveltimen, koska taide, maalaaminen. Jos en väärin muista, korjatkaa, jos teistä joku muistaa, niin John Lennon olisi sanonut, että joka ikinen lapsi on taiteilija niin kauan kuin joku hänelle sanoo, että hän ei sitä ole. Kyllä minä olen vahvasti sitä mieltä tosiaan, että jokainen meistä, niin lapsista kuin aikuisista, on taiteilija. Voisin tästä eestä tehdä vähän tämmösen puumaisen, että se edustaisi sitä luontoa esimerkiksi, ja sinne tehdä sitten vaikka sen linnun istumaan tonne.
toki myös mullahan löytyy koira kotoa, joka on minulle äärimmäisen tärkeä. Niin, voisin kyllä myös ja haluaisinkin hänet nyt tähän mun Nyt jos yksikään Ibizan podenkon kasvattaja, kuten esimerkiksi yksi parasta ystävistä, niin katsoisi tätä tässä, kun olen ilman mallia tehnyt tämän koiran silhuetin, niin en tiedä, miten paljon tulisi niin sanotusti sanomista. Koska mä en vielä ihan täysin tiedä, mitä mä tuolle mun H-kirjaimelle teen, niin sitten mä lähden noihin tekemään rajauksia tässä vaiheessa. Thank you.
Sitten mä ihan siis todella paljon kannustan, kun puhuttiin siitä, että niin lapsena sitä uskaltaa kokeilla enemmän kaikkea ja lähteä uusiin juttuihin, niin et kun heittäydytte takaisin siihen sinne lapsen mielisyyteen, kokeilkaa seuraava teos ihan rohkeasti, niin maalata käyttämällä pelkkiä sormia. Se oli silloin lapsena aivan ihanaa, kun sai maalata sormiväreillä, niin miksi ihmeessä sitä ei aikuisena sitten voisi maalata sormille, periaatteessa ihan mikä tahansa vesiliukonen väri, mitä löytyy, niin sitä voi käyttää. Ällän päässä mallataan vähän lisää tuota Ibiza-häntä. Sun kaveri kasvattaa sitä Portugalin podenkkoja, okei. Ne on kans aika ihania, podenkot on aika harvinaisia Suomessa. Ainakin Ibizan podenkot, veikkaan että Portugalin podenkotkin. Ei mitään kuitenkaan ihan niin kuin yleisimpiä mahdollisia koiria täällä ole korjaassa, tuo jos olen väärässä. Enemmän näistä Ibizoista tiedän.
alko soimaan päässä se laulu, mitä äiti aina mulle lauloi. Mä oon tosi ensis. Tää mun harakka taiteilijan nimi tulee siitä, että äitini kutsui minua harakaksi, kun mä olin lapsi. Ja sitten hän tosiaan minulle aina lauloi sitä laulua, että harakka se huttua keittää. Hännällänsä hämmentää. Mitäs se meni sitten? Suolat joukkoon heittää. Laulettiinko sulla sitä laulua koskaan? Ei ainakaan mun tapauksessa. Entäs kaksi varista istui aidalla? Ehkä hämärästi voi. Joo, sitäkin meille lauleskeltiin. Varislinnut siis kulkenut ihan lapsuusta asti mukaan. Moikka! Onpas tänne hoohon nyt sitten vähän tämmöstä ehkä sydämen muotoa, koska kyllähän se rakkaus on aika tärkeä osa omaa elämää. Miehenikin nimi kuitenkin alkaa H:lla, niin sekin siihen sitten sopii.
laitetaan tuonne vielä muutama nuotti, koska mulle myös musiikki on tosi tärkeä. Se sitten sopii siihen. Sittenpä ne saisi siitä värittää myöskin ihan omalla tavallaan. Mutta mä nyt nopeasti haluan, kun puhuin tästä niin kutsutusta sormimaalauksesta, niin hullutellaan tässä vielä kuo aikaa. Eli ei tarvi siinäkään sen kummemmin jännittää, kunhan vaan ottaa maalia sormeen ja tekee. Voi leikitellä näillä sormenjäljillä esimerkiksi. Meillä valitettavasti nyt pitäisi kyllä ehkä vähän näitä turvavälejä katella. Että me ollaan, täällä on siis 8 asiakaspaikkaa meillä, niin hetken jos malttaa odottaa, että mulla kun tästä esimerkiksi tää live loppuu, niin tähän pääsee. Tää omalla tavallaan aina itteensä surettaa, että kun joutuu niin sanotusti sanomaan, että vielä ei mahdu. Varsinkin nyt kun pitkästä aikaa olisi tulijoita enemmän. Mutta meillä tosiaan siis on avoimessa pajassa. Et me halutaan pitää tämä turvallisena, niin silloin täytyy noudattaa sitten näitä säädöksiä, että pysyy nämä turvavälit.
valkoinen mun paletista nyt. Ei ihan sellaista riikin kukkoa tuu, kun halusin, mutta tässä nyt kuitenkin näkee vähän tätä ideaa, millä näitä voi tehdä. Siinä nyt oli yksinkertaisuudessa, ei kun vaan lähtekää rohkeasti leikkimään siellä kotona niillä sormillakin. Ne on ihan yhtä lailla hyviä maalausvälineitä, niin kuin siveltimetkin. Tässä oli tämänkertainen avoinpoja live-lähetys täältä. Nyt minä siirryn tänne ihan oikean pajan puolelle. Meillä on täällä niin valtavasti ihania asiakkaita ja annan sitten tästä paikkani tuonne odottavalle. Kiitoksia hirveästi, että olitte mukana ja toivottavasti saitte kivoja vinkkejä ja inspistä näistä jutuista. Ja jos teitte jotain töitä siellä, niin laittakaa tosiaan meille kuvaa niistä. Julkaistaan niitä, jos annatte luvan. Ja mun nimi on tosiaan Heli, teidän ohjaajana täällä taas kerran. Ja oikein ihanaa viikonloppua, eritoten hyvää lasten oikeuksien päivää. Pitäkää itsestänne ja toisista huolta. Olette tärkeitä. Jos jää jotain kysyttävää jostakin tekniikasta, niin siitäkin saa sitten laittaa viestiä, niin vastailen parhaani mukaan. Oikein mukavaa viikonloppua ja moi moi!